Nyt me käymme tervehtimässä joulupukkia hänen suuressa työpajassaan. Ja saamme nähdä, kuinka hän ja pikkutontut huolehtivat siitä, että kaikki on jouluaattona valmista. Voit seurata sitä kirjastasi, kun kuulet tämän äänen. Kun kuulet tuon äänen, tiedät, että on aika kääntää lehteä. Ja nyt aloitamme. Oli jo jouluaaton aatto, ja joulupukin työpajassa olivat kaikki tontut täydessä työssä. Muutamat pikkutontut puhdistivat ja puleerasivat hienoa rekeä, joka oli ollut kokonaisen vuoden vaunuvajassa. Ja tallissa harjasivat ja sukivat tallitontut koroja, niin että ne olisivat oikein hienoja lähtiessään matkalle jouluaattoiltana. Aika hoppu meillä on saada kuntoon jo kaikki lahjat jouluaattoon. Siispa ha ha ha, siispa ho ho ho. Ei lahjat kuntoon, jo aaton aatto on. Jäälinnan uumenissa istui itse joulupukki, kirjeitä avaten ja toivelistoja lukien. Hänellä oli apunaan tonttu tietäväinen, joka oli joulupukin oma sihteeri. Pukki luki jokaisen toivomuslistan, ja tietäväinen katsoi paksusta kirjastaan, olivatko lapset todella olleet kilttejä, olivatko he syöneet puuronsa ja pesseet korvansa. Tässä meillä on Maija Suomisen toivelista. Etsipä hänet kirjastasi ja katso, onko hän ollut kiltti. Tietäväinen selasi paksua kirjaansa pitkän tovin. Ja lopulta hän löysi Maija Suomisen. Kyllä, Maija on ollut kiltti. Niin täällä sanotaan. Hyvä. Sitten hän saa joululahjansa. Nauroi joulupukki ja antoi Maijan toivelistan tontulle, joka työskenteli lelutehtaassa. Tehtaassa olivat kaikki täydessä työn touhussa. Oli jo melkein jouluaatto ja suuret määrät leikkikaluja piti vielä saada valmiiksi. Monet lapset olivat toivoneet itselleen keinuhevosta ja niitä tehtiinkin aivan sarjatyönä. Näinpä jalat sille laitan, sitten poran hänen paikan. Hihkaisi pikkutonttu. Tämä hepaluja laukkaa, vaikka pakkasetkin paukkaa. Sanoi puolestaan toinen tonttu, joka myös ahkeroi keinuhevosten parissa. Surrrr! Tuolla porattiin reikä häntää varten. Häntä kastettiin liimaan. Ja pantiin paikoilleen. Viimein huolehti pikkutonttu maalarimassi siitä, että hevoset saivat oikean värityksen. Noin se hienot pilkut saa, ootko nähnyt kauniimpaa? Ja niin valmistui keinuhevonen toisensa jälkeen ja pantiin joulupukin suureen säkkiin. Suuren leikkikalutehtaan toisessa nurkassa työskentelivät kaikki taiteilijatontut. Ja he maalasivat maalaamasta päästyä niin paljon kuin suinkin jaksoivat. Heidän piti maalata nukenpäitä, rakennuspalikoita, junia, autoja, kaikkia mahdollisia leikkikaluja. Muuan pikkutonttu maalasi shakkilautoja. Ja jouduttaakseen työtään hän oli hankkinut suuren astian ruudullista maalia. Jos paljon ruutuja maalailet, sinä ruutuista maalia tarvitset. Maalariverstaan takana oli ompelimo, jossa tontut neuloivat kauniita nukenvaatteita kaikille hienoille nukeille. He mittasivat, leikkasivat, harsivat ja ompelivat kankaita. Räätälimestari itse tarkisti, että mitat täsmäsivät. Saumat ja käänteet tarkkaan neulo, virheet työstäsi poissa seulo. Kaikki nuket saivat kauniit leningit.
joissa oli pitsiä ja röyhelöitä niin edessä kuin takanakin. Sitten nukkien piti saada kauniit kampaukset. Nokkela pikkutonttu Hupsis oli keksinyt oivan keinon. Kun nukke saapui liukuhihnalla, oli tonttu valmiina ja näytti sille suurta rumaa hämähäkkiä. Hui! Pikkunukke pelästyi niin, että kaikki sen hiukset nousivat pystyyn. Kohta saat sinä kutrit ihanat. Noin, hitta pääsäsi kestokiharat. Ja hups, permanenttirullat laskeutuivat katosta. Ja tuossa tuokiossa nuken piikkisuora tukka oli kauniilla kiharoilla. Kun kaikki leikkikalut olivat valmiit, tarkisti joulupukki itse, että ne myös toimivat. Hän leimasi jokaisen lelun. Leimassa luki OK, mikä tarkoitti, että lelu on kunnossa. Hänen siinä tarkistaessaan ja tutkiessaan upouusia leluja tuli hänen käsiinsä pieni nukke. Sano äiti. Äiti. Ei. Sano äiti. Äiti. Vastasi pikkunukke ja sai leiman peppuunsa. Pian se jopa kattiin lahjasäkkiin. Juuri silloin kuului heikkoa surinaa ja pieni lentokone lenteli joulupukin luo tarkistamista varten. Hän veti sen käyntiin ja lennätti sitä kierroksen ilmassa. Nauroi pukki, mutta sitä hänen ei olisi pitänyt tehdä, sillä lentokone lensi suoraan hänen suuhunsa. Joulupukki pani koneen uudelleen lentoon. Ja sillä kertaa se teki kierroksen, otti vauhtia ja lensi suoraan korkean leikkikaluhyllyn läpi niin, että kaikki lelut putosivat lattialle. Kaikki lelut olivat sikin sokin lattialla. Mutta äkkiä ne heräsivät eloon ja marssivat paraatissa joulupukin ja tonttujen edessä. Ensiksi tuli soittokunta, soittain hienosti, tahdissa marssien. Tulivat komeat dinasotilaat ja sen jälkeen muut leikkikalut, ilveilijät, norsut, pingviinit, nuket, autot, junat ja mitä vai kuvitella saattaa. Se oli upea näky. Joulupukki nauroi hyvillä. Pitkän esiintymisensä jälkeen marssivat kaikki lelut suureen lahjasäkkiin. Ja pikkutontut kantoivat säkin ulos ja nostivat rekeen. Nyt ovat laajat valmiina reessä, ja pitkä on pukilla matka eessä. Niin, nyt oli tullut lähdön hetki. Ja tontut olivat reen ympärillä ja iloitsivat, kun kaikki lelut olivat valmistuneet ajoissa. Kohta pukki taivaltaa, hän jo kiiruttaa. Ja kiltit lapset, kaikki lahjat saa. Siistä ha, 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 siistä ho, ho, ho. Ja matka alkakoo, siispä teille oikein hyvää joulua. Tontut vilkuttivat ja hurrasivat, kun joulupukki ja porot lähtivät matkaan yli tähtikirkkaan taivaan kannen. Ha, ha, siista, ho, ho, ho.
matka alkakoon siispä teille oikein hyvää joulua! Joulu on kohta, joulu on kohta, kiire, kiire, tontu teille lahjat valmistaa. Toivomuslistoja kaikkien lapsien, voi kuinka niitä me tutkimme tarkkaillen. Onko he olleet kilttejä, pieniä pilttejä, lahjat ne onkin veikeitä yllätyksiä. Ja me teemme työtäkin myöten, työtä, teemme, teemme. Kaikki me saadaan valmiiksi, meilläpä onkin siihen niksi. Pukki se katsoo kaikki toivelistat, hän tutkii tarkkaan, jos sä olit kiltti myös. Minä kirjastani heti näen, jos tuhma sinä olitkin. Aaton aatona marssivat lahjamme kaikki nuo, tahdissa marssivat arvoisa pukki me luo. Tuossahan nukkeja saapuukin, hurmaa vinkki harin. Tässä on keinova hevonen, jälkeen autojen. Ja me teemme työtä, me teemme yötäkin myöten. Työtä, teemme, teemme. Kaikki me saadaan valmiiksi, meilläpä onkin siihen yksi. Myös pieni nukke sanoo äiti kiltisti. Pikkuinen auto, sepä kulkeekin ihan kaunisti. Ja katso lentokonetta, kauniin kaaron teki niin. Aaton aattona marssivat laajamme kaikki nuo. Tahdissa marssivat arvoisa pukki me luo. Kohta kaikki on valmista, teimme sen vauhdilla. Aattona onkin jo huomenna aivan hienoa. Joulu on kohta, joulu on kohta. Kiire, kiire, tontu me teille lahjat valmistaa. Jo matka alkanoo siitä meille oikein hyvää joulua. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.